Mä olin 16-vuotias, kun me pelattiin ensimmäistä kertaa tällä porukalla korista Hyvinkään Sveitsin lukiolla. Niistä lähtökohdista oli helppo kehittyä. Siellä oli mahtava yhteisö ja paljon ystäviä lähellä. Näihin samoihin aikoihin kaverit alkoi diskoilla ja juhlia ja iskeä tyttöjä, ja urheilu joskus jäi vähän taka-alalle. Ja no, kyllähän mäkin niitä tyttöjä yritin iskeä. Silloin mä rupesin myös oikeasti miettimään, että mitä kaikkea multa vaaditaan urheilijana. Suoraan voi sanoa, että olin itse itteni pahin vastustaja. Yhtenä päivänä mä sitten tajusin, että omilla vahvuuksilla ja ihan vaan omana ittenä kun pelaa, niin musta voi joku päivä vielä tulla Mikajan mestari.